retarded playing rearmed songs restringed guitar recording. Yes. Restringing retardos. Oso päällä. Yo, motherfucker! Yo, motherfucker! Vitun loppu, perkele. Ja oliks se siin? Vitu hyvä. Ihan vitu hyvä. Okei, hyvä. Eiks se ollu hyvä? Mitä vittu? Mitä? Mitä ne on tuottaja? Nyt tulee tappingia. Onks se vitu hyvä? No. Häh? Oliks se siin? Oliks se siin? Oliks se hyvä? No, hyvä. Pitää kuunnella. Joo, oli. Oli hyvä. Kato, se oli siin. Täällä me tehdään vitun nopeasti, joo. Hei, sehän. Ei, hei, hupsista. Ai mitä hupsista? No kun voihan hupsista siis. Voi kikkaran käkkyrät, soitin väärän nuotin sinne. Scarf of Doom. Scarf of Doom. Silloin. Scarf of Doom. Doom. Hilu. Hilu, hilu, hilu. Tolle saa muuten helposti otettiin korkeamman noin. Kuitenkin suomalainen nimi. Kyllähän se näillä varmaan menee. Näillä mennään. Osku, mikä peli sulla? Tää on tää Commodore Mesa Boogie. Missä on paussinappi? Se on varmaan toi EQ. Sä olet hajoo koko paska.